asian kuuluvalla hartaudella viettää. Kiitos joulun rauhasta, joka nyt on julistettu. Ainoastaan sinussa saamme rauhan, maailma ei sitä voi antaa, siksi pyydämme, avaa sydämemme ottamaan vastaan sinut, kun tänäkin jouluyönä synnyt valoksi pimeyteen. Me rukoilemme kaikkien niiden puolesta, jotka eivät voi tuntea joulun riemua. Tuomme eteesi köyhät, yksinäiset, kodittomat ja nälkäiset. Ole heidän turvanaan niin kuin olit Marian ja Joosefin.